Tulimme katsomaan, miten ihmiset reagoivat, kun he kokeilevat uutta Colgate Sensitive Pro Reliefia. Hieroisitko tätä hammastahnaa hampaisi, jossa tunnet vihlontaa? Just noin, jatka vain. Ja nyt juo vähän jäävettä. Wow. Tuntuu tosi hyvältä. Ei vihlo. Ei vihlo. Ei vihlo. En tunne kipua. Toimii tosi nopeasti. Supernopea. Todella tehokas. Se vaikuttaa heti. Kuinka se toimii? Katsos, vihlovissa hampaissa on avoimia kanavia, joita pitkin kuumat ja kylmät ärsykkeet pääsevät hermoihin. Colgate Sensitive Pro Reliefin ainutlaatuinen Pro Archin koostumus sulkee kanavat ja lievittää vihlontaa välittömästi. Päivittäinen harjaus antaa pitkäkestoisen suojan. Muut vihlovien hampaiden tuotteet eivät ole tehonneet heti. Kerrohan mikä sen nimi on ja mistä sitä voi ostaa. Uusi Colgate Sensitive Pro Relief. Ainoa hammastahna, jonka välitön ja pitkäkestoinen vaikutus on kliinisesti todistettu.